Toivotan teidät jokaisen lämpimästi tervetulleeksi tähän ehtoollisjuhlaan tänne Harivallan helluntaiserkunnan rukoushuoneelle. Kuin myöskin kaikki videotallennetta katsovat YouTuben kautta, olette lämpimästi tervetulleet myös tähän tilaisuuteen. Ja hyvä nettikatsoja, jos haluat osallistua netin kautta ehtoolliseen, niin varaa palaa leipää ja vähän mehua, niin voimme yhdessä viettää ehtoollisetken tilaisuuden loppuosassa. Meillä on tämä yhteysateria tänään. Se on mielestäni seurakunnan suurin juhla, pitää yhteysateria, ehtoollisateria, meidän vapahtajamme Jeesuksen työn tähden. Hän on lunastanut meidät kaikki tällä kalliilla työllään. Kävi kuolemaan, nousi kuolleista, nousi ylös taivaisiin, lähti pyhähenkensä meille voimaksi. Ja hän on pyhähenkensä kautta tänään voimakkaasti meidän kanssamme. Ja saamme iloita, että olemme yhdessä tänään koolla. Ei tarvitse olla netin kautta, vaan saamme olla ihan livenä. Se on iso kiitosaihe ja saadaan kokea sitä yhteyttä ihan konkreettisella tavalla vielä enempi. Saakoon Jumala siunata tämän tilaisuuden ja ollaan rukouksen hengessä, että pyhä henki saa siunata meitä kaikkia tässä ja siunaa sanan, jota tässä tänään jaetaan. Tänään saaran tulee pitämään seurakuntamme pastori Tommi Suonpää ja musiikkivastuussa on lauluryhmä Toivon sävel Tarja Matikan johdolla. Ja sitten yhteislaulun säästäjänä toimii Soile Salminen. Miksasta hoitaa Kari Matikka ja nettikuvauksen hoitaa Jouni Koskinen. Lapsille on pyhäkoulu, joka alkaa samaan aikaan, kun pastori Tommi Suonpää aloittaa puheen. Ja pyhäkoulua vetää Silja Peuraniemi. Minun nimeni on Simo-Pekka Puustelli. Ja tämä tilaisuus on katsottavissa YouTube-kanavalla tiistaista 8.2. alkaen. Sieltä saa enempi tutkia ja katsella uudelleenkin tätä tilaisuutta. Mutta otetaan tähän alkuun yhteinen laulu, kun nyt saamme laulaa. Ja se laulun numero on 187, Kolkatan veressä voimaan. Ja esilaulajana toimii Toivon sävel -lauluryhmä, olkaa hyvät. Kolkatan veressä
Näin se totisesti on, mitä tässä äsken lauloimme. Veri voi puhdistaa syntisen, veri voi uudistaa jokaisen. Pyhässä veressä Jeesuksen voima on suuri ja ihmeellinen. Ja tässä veressä me saamme syntien anteeksi saamisen, saamme terveyden. Kaikkea sitä, mitä Kristus haluaa juuri meille lahjoittaa, me saamme sen pyhässä veressä Jeesuksen. On suuri etuoikeus olla Jeesuksen oma ja antautua Jeesuksen käyttöön ja kuulua hänelle ja saa kokea sitä pyhän veren voimaa, mitä hän haluaa tänään meille antaa ja tehdä. Olkaa kaikki siunattua Jeesuksen nimessä ja veressä. Luen täältä kokouksen alkuun Jesajan kirjasta. Jesajahan eli noin 700 vuotta ennen Kristuksen syntymistä. Ja silloin jo Jesaja aikanaan näki, että on tulossa maailman syntisten pelastaja ja vapahtaja Jeesus Kristus. Ja siksi haluan lukea täältä tämän paikan haluan sanoa sinulle, rakas kuulijani, että kuuntele tarkkaan, mitä näissä jakeissa sanotaan ja luepa vaikka kotona vielä tätä samaa sananpoikkaa ja tutkiskele rukoillen, mitä Jumala haluaa sinulle antaa. Hän haluaa antaa sinun syntisi anteeksi, hän haluaa parantaa sinua, hän haluaa kohdata sinua sinun elämän tilanteissa. Ja täältä, luen täältä Jesaja 52 ja siitä jakeet 13-15 sekä luvun 53, siis 52 luku, jakeet 13 ja 15 ja luku 53 kokonaan. Katso, minun palvelijani menestyy, hän nousee ja kohoaa, hän on oleva hyvin korkea. Niin kuin monet kauhistuivat häntä, niin runneltu hän oli. Hän ei enää näyttänyt ihmiseltä, hänen hahmonsa ei ollut ihmislasten hahmo. Niin hän saattava ihmetyksiin monet kansat. Hänen tähtensä kuninkaat sulkevat suunsa, sillä mitä heille ei ole ikinä kerrottu, sen he saavat nähdä, mitä he eivät ole kuulleet, sen he voivat havaita. Sitten luku 53 otsikolla Herran palvelijan kärsimys, Jeesuksen kärsimys. Kuka uskoo meidän julistuksemme, kenelle Herran käsivarsi ilmoitetaan? Hän kasvoi Herran edessä kuin vesa, kuin juuri vesa kuivasta maasta. Ei ollut hänellä komeutta eikä kauneutta. Me näimme hänet, mutta hänellä ei ollut hahmoa, johon olisimme mieltyneet. Hän oli halveksittu ja ihmisten hylkäämä, kipujen mies ja sairauden tuttava, jota näkemästä kaikki kasvonsa peittivät, halveksittu, jota emme minäkään pitäneet. Mutta totisesti meidän sairautemme hän kantoi, meidän kipumme hän kärsi. Me pidimme häntä rangaistuna, Jumalan lyömänä ja vaivaamana, mutta häntä haavoitettiin meidän rikkomustemme tähden. Runneltiin meidän pahojen tekoimme tähden. Rangaistus oli hänen päällään, että meillä rauha olisi, ja hänen haavojensa kautta meidät on parannettu. Kaikki me vaasimme eksyksissä kuin lampaat, kukin meistä poikkesi omalle tielleen, mutta Herra pani hänen päälleen kaikkien meidän syntivelkamme. Häntä piinattiin ja hän alistui siihen eikä suutansa avannut, kuin karitsa, joka viedään teurastettavaksi, kuin lammas, joka on ääneti keritsijöittensä edessä, ei hänkään suutansa avannut. Sorrettuna ja tuomittuna hänet otettiin pois, mutta kuka hänen aikalaisistaan sitä ajatteli? Sillä hänet leikattiin pois elävien maasta, minun kansani rikkomusten tähden, rangaistus kohtasi häntä. Hänelle annettiin hauta jumalattomien joukossa, mutta rikkaan luo hän tuli kuotuaan, sillä hän ei ollut tehnyt vääryyttä, eikä hänen suussaan ollut petosta. Herra näki hyväksi ruhjoa häntä, lyödä häntä kärsimyksellä. Jos sinä asetat hänen sielunsa vikauhriksi, hän saa nähdä jälkeläisiä ja elää kauan, ja Herran tahto toteutuu hänen kauttaan. Sielunsa vaivan tähden hän saa nähdä työnsä hedelmän ja tulee ravituksi. Tuntemisensa kautta minun vanhurskauttaani vanhurskauttaa monet, ja hän kantoi heidän pahat tekonsa. Sen tähden minä annan hänelle osan suurten joukossa, ja väkevien kanssa hän jakaa saalista, sillä hän
antoi sielunsa alttiiksi kuolemalle ja hänet luettiin pahantekijöiden joukkoon. Hän kantoi monien synnit ja rukoili pahantekijöidensä puolesta. Tämän Jesaja näki Jeesuksesta ja me saamme tänään iloita siitä, että tämä Jeesus kärsi, kuoli ja nyt hän on siellä ylhäällä taivaassa ja haluaa kohdata meitä tänään tässä ja antaa meille sen siunauksen, että me saamme synnit anteeksi hänen veressään. Rakas kuulijani, ota vastaan tämä pelastus, jonka Jeesus tarjoaa sinulle. Uskomalla hänet ja antautumalla hänen käyttöönsä, tunnustamalla synnit ja tunnustamalla sen, että Jeesus, ole sinä minun Herrani ja vapahtajani. Käydään tässä alkurukoukseen ja pyydetään siunasta tälle yhteiselle kokoontumiselle ja ehtoollishetkelle ja siihen sanalle, mitä Tommi tulee meille julistamaan. Kiitos rakas taivaan Isä, että me saamme pyytää sun siunasta tälle tilaisuudelle. Laske pyhänkisi voimaa meidän keskellemme. Anna meidän kokea, että tuo sana, jonka Tommi Suompää tulee meille puhumaan, että se alkaa elämään meissä. Me saamme kokea, että sinä ravitset meitä. Sillä sinun sanasi ei tyhjänä palaa, vaan se tekee sen tehtävän, mikä sille on annettu. Kiitos Jeesus, että avaat meidän sydämemme vastaanottamaan tuon sanan. Ja avaat jokaisen, joka kuuntelee tätä puhetta YouTuben kautta. Kosketa heitä jokaista, anna sanasi koskettaa, anna pyhänkisi koskettaa, anna jokaisen kokea se kutsu, että sinä rakastat jokaista ihmistä. Sinä haluat jokaisen pelastaa, jokaisen parantaa Isä Jeesuksen nimessä. Kiitos, mitä sinä tulet tekemään näinä päivinä seurakuntasi keskellä, meidän ihmisten keskellä. Sinä vedät meitä pelastukseen, sinä vapautat meitä taakoista, niistä taakoista, joita me tänäänkin kannamme, Herra. Jos me saamme kokea, että jos sinussa koemme vapautuksen, Jeesus kallis. Kiitos sinua, että jokaisen laulun, joka tässä lauletaan, olet meidän kanssamme, sinua tehtollis hetken. Kiitos Jeesus, että sinä siunaat jokaista kuulijaa Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Lauluryhmä Toivon sävel tulee laulamaan nyt kaksi laulua ja sen jälkeen Tommi Suompää tulee pitämään puheen. Ja pyhäkoulu alkaa sitten, kun Tommi alkaa puhumaan. Kuoro, olkaa hyvä. Kiitä en ruupa.
Jumalan armoa ja rauhaa, ystävät. Ihana nähdä näin paljon ystäviä kerralla koolla. Tämä on yhtä juhlaa, aika totta. Herra on hyvä. Ja kiitos Toivon sävelelle ihanista lauluista. Jos olet ajatellut kokeilla retkiluistelua, niin on tärkeää kuunnella asiaan paremmin perehtyneitä. Ilman jään askaleita ei kuulemma pitäisi jäälle lähteä, ja kuivat vaatteetkin olisi hyvä varata vesitiiviiseen selkäreppuun mukaan. Jos jäät pettäisivät alla, niin oikealla ja toimivalla varusteilla on mittaamattoman suuri arvo. Tai jos kesällä lähdet metsäretkelle sandaaleissa ja astut polulla luikertelevan kyyn päälle, ja niin voi tulla mieleen, että olisi sittenkin pitänyt ottaa ne kumisaappaat jalkaan. Tai kun sillä samaisella metsäretkellä hyttysetkin päättävät hakeutua ihollesi pirtelölle, niin voi tulla ikävä tehokasta hyttyskarkoitetta. On siis hyvä varustautua oikealla ja toimivilla varusteilla myös metsäretkelle. Hengellistä elämääkin varten tarvitaan oikea ja toimiva varustus. Meidän on enemmän kuin tärkeää olla kartalla, millaisilla varusteilla me olemme liikenteessä. Ensimmäisessä osassa oikeat ja toimivat varusteet -opetussarjaa me katselimme ja käsittelimme Jumalan sanaa, Raamattua. Tänään katselemme toista meille annettua oikeaa ja toimivaa hengellisen elämämme varustetta ja sen käyttöä matkallamme taivaan kotiin. Ja tämä varuste on rukous. Mitä sanoisit, jos kehottaisin sinua hyppäämään Ruotsin laivasta myrskyävään mereen keskellä rannatonta merta? Ja vielä ilman pelastusliivejä. Aivan yhtä järjetöntä olisi kehoittaa sinua elämään rukoilematta. Rukoileminen, jos mikään, ei siis ole mitään turhaa touhuilua. Tosiasia on, että kun rukoilemme, käytämme aikamme järkevimmällä mahdollisella tavalla. Raamattuun ei ole sattumalta kirjoitettu seuraavia sanoja, jotka löytyvät ensimmäisestä tessalonikalaiskirjasta 5. luku jae 17. Paavalin ensimmäinen kirja tessalonikalaisille 5. luku jae 17. Rukoilkaa lakkaamatta. Kehotus rukoilla lakkaamatta viestittää meille, että nyt on kyse asiasta, joka on ensiarvoisen tärkeää meidän elämässämme.
Samalla se muistuttaa siitä, että rukouksessa on kyse myös täydellisestä, terveestä riippuvuussuhteesta suuren Jumalan ja pienen ihmismuurahaisen välillä. Sitähän me ollaan, jos me oikein rehellisesti myönnetään, niin me ollaan, kuulkaa, vaan pieniä ihmismuurahaisia, jokainen meistä. Tässä ei tarkoiteta, että me saa tehdä mitään muuta kuin rukoilla. Raamatun mukaan meidän on rukouksen ohella tehtävä paljon muutakin, ja joskushan on nukuttavakin, jolloin tietoinen rukous ei ole mahdollista. Donald S. Whitney kirjoittaa kirjassaan, yhteyden Jumalan kanssa tulisi aina olla ikään kuin kurkistamassa kulman takaa, valmiina astumaan sen asian tilalle, mihin olet sillä hetkellä keskittymässä. Jopa silloinkin, kun rukous ei voi olla päällimmäisenä meidän mielessämme. Lakkaamatta rukoilemista voisi kuvata usean puhelun samanaikaiseksi hoitamiseksi. Jumalan linja on auki koko ajan ja samalla hoidetaan myös muita puheluja toisella linjalla. Silloinkin, kun puhelu jonkun toisen kanssa on meneillään, olisi koko ajan pidettävä mielessä, että Herran puheille on heti palattava, kun on mahdollista. Lakkaamatta rukoileminen siis merkitsee sitä, ettei keskustelu Jumalan kanssa oikeastaan koskaan katkea. Se on vaan vähän keskeytynyt välillä. Ja eikö ole upeaa, että Jumala ei ole koskaan varattu? Ja eikö ole upeaa, että hän kuulee kaikki lastensa rukoukset silloinkin, kun ne ovat lumihiutalettakin hauraampia? Eli pienimmätkin huokaukset Jumala huomioi ja kuulee. Herra on erityisen kiinnostunut meidän rukouksistamme. Koen sanoa sinulle, joka olet laittanut niin sanotusti rukouksen rukkaset naulaan. Herra haluaisi sinun jälleen rukoilevan. Rukousvastaukset ovat odottaneet jo pitkään sinua. Herramme haluaa kuulla sinusta. Kun olen matkoilla, vaimoni Annukka odottaa minun soittavan hänelle. Tämä odotus nousee rakkaudesta. Hän haluaa minun soittavan, koska hän haluaa kuulla minun ääneni. Aivan samalla tavalla Jumala odottaa meidän suhtautuvan rukoukseen. Rukouskäsky on rakkaudesta nouseva käsky. Hän rakastaa meitä ja siksi hän haluaa kuulla meidän äänemme, olla yhteydessä kanssamme ja siunata meitä. Tämä on valtavan iso asia ja ihana asia. Tällainen Jumala meillä. Hän siis kaipaa meidän yhteyttä. Se on käsittämätöntä. Suuri, kaikkivaltias, kaikkialla läsnäoleva, kaikki tietävä Jumala. Halleluja. Niin kuin hammaslääkärin työnä on hampaiden paikkaaminen tai automekaanikon moottorien korjaaminen, niin meidän Jumalan lasten työ on rukoileminen. Mikään työ ei ole aina helppoa, innostavaa ja mukavaa. Ei myöskään rukoileminen välttämättä sitä ihan aina ole. Se käy työstä, kun olemme tosissamme Jumalan kasvojen edessä. Joskus meitä saattaa jopa tympiä rukoilla. Mielemme nousee ajatuksia, älä rukoile, älä pyydä, älä odota suuria Herralta. Emme usko rukoustemme saavan mitään aikaan. Ei anneta epäuskomme ja itsekurin puutteemme kuitenkaan sanella kaapin paikkaa meidän elämässä. Ei unohdeta, että me olemme hengellisen sodan keskellä ja vastustajamme laittaa kapuloita rattaisiin voidakseen tukkia linjat ylöspäin, jos se vain löytää suojautumisessamme heikkoja kohtia. Meillä on lupa myös rukoilla uskoa, jos tiedostamme uskon kaikonneen meidän sisimmästämme. Ei siis suostuta
epäuskomme mukiloitavaksi. Sitähän se tekee, meidän epäusko. Se mukiloi meitä mielellään. Jos rukoilemme vain silloin, kun se tuntuu meistä hyvältä ja kutsuvalta, niin millainen olisi rukouksiimme käyttämämme aika? Jos tilastoisimme sen, niin voisimme hämmästyä ja järkyttyä itsekin. Eikö ole totta, että kun haluamme rukoukseen on vähäistä, niin me keksimme helposti kaikenlaista muuta tekemistä. Jos me tajuaisimme, kuinka kipeästi me ja läheisemme me tarvitsemme rukousta selviytyäksemme edes suurin piirtein ehjin nahoin tästä elämästä, niin me kaikki olisimme innokkaita rukoilijoita. Jim Zymbala kirjoittaa, rukous on hengellisen elämän lähde, uskovan pelastusrengas. Muuten on kuin pitelisi suloisesti puettua vauvaa, joka ei hengitä. Jeesus osoitti meille kulkiessaan keskellämme, että rukoileminen, jos mikä on tärkeää. Luukkaan evankeliumi luku 5 jakeesta 16. Luukkaan evankeliumi luku 5 jae 16. Mutta hän vetäytyi erämaahan rukoilemaan. Eli tässä Jeesuksesta kerrotaan. Jos Herramme, joka oli synnitön, tarvitsi rukousyhteyttä isän kanssa, niin kuinka paljon me, jotka olemme syntisiä, tarvitsemmekaan tätä yhteyttä? Jos Jeesus ilmestyisi tänään eteemme samaan tapaan, kun hän ilmestyi apostoli Johannekselle Patmos-saarella ja esittäisi meille, tässä tänään tulisi tähän, ja esittäisi meille, että meidän kannattaisi aloittaa rukoilemaan säännöllisesti, niin todennäköisesti meidän kaikkien rukouselämässä tapahtuisi valtava vallankumous, eikö totta? Mutta annammeko me kirjoitetun Jumalan sanan puhua meille? Paavalin kirjassa kolossalaisille luku 4 jae 2. Paavalin kirje kolossalaisille 4. luku jae 2. Olkaa kestäviä rukouksessa ja siinä kiittäen valvokaa. Raamattu osoittaa meille siis kiistatta rukoilemisen tärkeyden. Mutta Herramme antaa meille mahdollisuuden valita, miten me meille annetun ajan käytämme. Rakkaudessa on siis vapaus. Jumala rakastaa meitä, hän antaa meille vapauden. Mutta ei unohdeta kuitenkaan tämän vapautemme keskellä, että vastuu myös sen vapauden käytöstä, se jää meille. Miten me sen vapauden käytämme? Eli myös seuraukset me kannamme, jokainen meistä. Ja vaikka Jumalamme onkin siis käsittämättömän armollinen, rakastava ja todella siis niin pitkämielinen, että me ei voida ymmärtääkään sitä, niin olemmeko koskaan pysähtyneet miettimään, että mistä kaikesta me olemme jääneet paitsi, jos rukouksella ei ole oikein ollut tilaa meidän kalentereissamme? En minäkään voi ulkoistaa rukousta vain seurakuntamme eläkeläisten harteille. Minullakin tulee olla henkilökohtainen ja läheinen suhde mestarini kanssa, jos aion kasvaa hengellisesti ja jos haluan nähdä voittoja omassa elämässäni. Löydetään siis rukouksesta elämäntapa, jota ilman emme voi elää, niin meillä on hengellisesti rikas elämä ja sen kasvu tulee myös näkyviin. Tukholman keskustassa sijaitsevan Pyhän Klaaran kirkon kävijämäärän 100-kertaistuminen vajaassa parissa kymmenessä vuodessa oli ilmeinen ihme. Yksi avaintekijöistä tässä oli,
että seurakunta etsi säännöllisesti Jumalaa rukouksessa. Kun he ryhtyvät rukoilemaan 2 tuntia päivässä, alkoi lähes kaikki seurakunnassa kasvamaan. Erään Suomessa toimivan kasvavan kansainvälisen helluntaiseurakunnan kollegani kertoi minulle tässä ihan hiljattain tilanteesta, kun häneltä kysyttiin, mikä on heidän seurakuntakasvun salaisuus. Hän vastasi tähän, A, se en ole minä. Sitten hän sanoi B, rukous. C, rukous. D, rukous. Heillä on viikoittain 15 rukoustilaisuutta tuossa seurakunnassa. Säännölliseen ja hellittämättömään rukoukseen on siis kätketty suuri siunaus. Psalmi 135 jae 6. Psalmi 135 jae 6. Kaiken, mitä Herra tahtoo, hän tekee taivaassa ja maan päällä, merissä ja kaikissa syvyyksissä. Eli toki se oleellinen juttu tähän rukoukseen liittyen on se, että meillä on rukouksia kuuleva ja niihin vastaava elävä Jumala. Mutta näin on sana meille sanonut. Kaiken, mitä Herra tahtoo, hän tekee taivaassa ja maan päällä, merissä ja kaikissa syvyyksissä. Se, mitä me uskomme, vaikuttaa siihen, miten me toimimme ja minkä me koemme tärkeäksi ja panostuksen arvoiseksi. Tämä, jos mikä, näkyy myös meidän rukouselämässä meidän jokaisen kohdalla. Pitkäjännitteinen ja hellittämätön rukous ei voi olla tuottamatta hedelmää, mutta tässä tarvitaan uskoa. Ei lannistuta, vaikka aina ei tule pikavoittoja siellä rukousrintamalla. Aina ei tule pikavoittoja. Me tietysti kovasti haluaisimme, että Jumala olisi kauhean nopea meidän rukouksiin vastaamaan, että nopeasti, äkkiä nyt. Mutta se ei todellakaan aina näin sitten toimi. Mutta minä uskon hellittämättömän rukouksen voimaa. Mä olen siitä oikeasti innostunut ja haluan elää siinä sykkeessä. Se on upea. Ei se ole jotenkin mulle jotenkin semmoinen puristava vaatimus ja ahdistus. Että voi että mä joudun nyt tekemään isoa rukouskuormaa, vaan mä oon motivoitunut, koska mulla on rukouksia kuuleva ja niihin vastaava Jumala. Ja löydä tämä valtava maailma ja mahdollisuus myös omaan elämääsi. Eli sitoudutaan siihen säännölliseen rukoukseen ja katsotaan, mitä se alkaa tuottamaan. Kirja oikein ylös itsellesi, kun lähdet rukouksen maailmaan oikein sitoutuneesti, niin kirjaa itsellesi ylös, että no mitäs täältä nyt sitten voittoja on tullut. Ja ne rohkaisee monesti sitten, kun joudutaan taas niihin hetkiin, kun ei rukouksia tulekaan heti niihin vastauksia, niin sitten voidaan vähän palata kattoon, että ai niin joo, Herra auttoi tuossakin hetkessä noin ihmeellisellä tavalla. Ja se motivoi ja se rohkaisee silloin, kun joudutaankin vähän odottamaan. On siis perin palkitsevaa nähdä, kuinka Herra omassa aikataulussaan ilmestyy näyttämölle ja on turvallista tietää, että hän ei koskaan myöhästy. Meistä voisi joskus tuntua, että nyt on myöhässä, mutta tosiasia on, että Herra ei koskaan myöhästy. Uskon, että kun seurakunnassa olemme hellittämättä anoneet, että Herra ilmestyisi Harjavallassa pelastajana, niin olemme saaneet myös todistaa, kun monet ystävät ovat halunneet lähteä taivastielle. Ja olemme saaneet hyvän kontaktipinnan ja yhteyden moniin ystäviin, jotka eivät vielä ole seurakuntamme jäseniä, niin aikuisten, nuorten kuin lastenkin parissa. Toki kannamme kipua siitä, että usko pääsisi myös selkeästi näkyviin
heissä. Ja saisimme myös täyttää tuota kasteallastamme useammin, paljon useammin kuin mitä me olemme nyt saaneet. Psalmi 145, jae 9. Psalmi 145, jae 9. Herra on hyvä kaikkia kohtaan ja armahtaa kaikkia luotujaan. Kuulitko? Kaikkia kohtaan. Anna näiden sanojen oikein vallata sisimpäsi ja motivoida sinua rukoilemaan niin omien asioiden kuin toistenkin taakkojen puolesta. On arvokasta olla esirukoilijana. Todella arvokasta. Ja uskon, että kun kerran olemme perillä, niin käy kuulkaa sillä tavalla, että ne, jotka on niitä todellisia esirukoilijoita, niin ne taitaakin olla siellä hierarkiassa vähän korkeammalla kuin me muut. Sillä on suuri merkitys, mitä rukouksissa tehdään. Niin, Herra on hyvä kaikkia kohtaan ja armahtaa kaikkia luotujaan. Ei kuunnella sisimmässämme sellaisia valheita, että Herra, ei Herra huomioi minun tarpeitaan, ei hän kuule minun rukouksiani. Nämä valheet riistävät sinulta uskon hyvään ja armolliseen Jumalaan ja syövät lopulta motivaation rukoilla minkään asian puolesta. Kuka on silloin voittaja ja kuka on silloin voitettu? Ei suostuta enää vastaleirimme pilkkalaulujen kohteeksi. Koen sanoa sinulle, joka mietit, että Jumala ei ole mukaan vastannut pyyntöihisi. Tämä ei ole totta. Vastaus vain on ollut täysin erilainen, kun olit odottanut. Luota, että Herra tietää, mikä on sinulle parasta. Unohdammeko liian usein arkemme keskellä rukouksen mahdollisuudet? Unohdammeko sen, että meillä on kaikkivaltias, kaikkialla läsnä oleva, kaikki tietävä, iankaikkinen Jumala, maailman kaikkeuden luoja auttajanamme? Ajatelkaa, millaiset mahdollisuudet auttaa meitä. Loputtomat, rajattomat. Niin, ei unohdeta, että Jumalalle ei mikään ole mahdotonta. Ei mikään. Mitä hän tahtoo, niin se tapahtuu. Minua ainakin motivoi rukoilemaan se, että minulla on Jumala, joka voi muuttaa silmän räpäyksessäkin olosuhteet ja asiat, jos ja kun se on hänen tahtonsa. Vain sana hänen valtaistuimeltaan ja muutos ja apu on todellisuutta. Psalmi 50, jae 15. Psalmi 50, jae 15. Huuda minua avuksi ahdistuksen päivänä. Minä vapautan sinut ja sinä olet kunnioittava minua. Miten sinä näet selkeän panostuksen rukoilemiseen? Itse olen vakuuttunut, että rukoileminen on äärimmäisen järkevää ja tarpeellista. Rukoilemme sitten ymmärryksellä tai hengessä kielillä rukoilleen. Ja Paavalin ensimmäinen kirja korintolaisille sieltä luku 14 ja 15. Paavalin ensimmäinen kirja korintolaisille luku 14 ja 15. Mitä siis tehdä? Minun tulee rukoilla hengelläni, mutta myös ymmärrykselläni. Minun tulee laulaa kiitosta hengelläni, mutta myös ymmärrykselläni. Itse rukoilen kielellä aamulenkillä usein äänettömästi ja usein hiljaa taustalla yhteisissä rukoustilanteissa muiden johtaessa rukousta. Näin tämä arvokas lahja on säännöllisesti käytössä eikä jää niin sanotusti pölyttymään sisimpään. Mikään armolahja ei ole turha ja tarpeeton, vaikka ymmärryksemme ei voisikaan kaikkea tyhjentävästi todentaa ja ymmärtää. Ja kannattaa sukeltaa näihin armolahjoihin, kaikkeen siihen rikkauteen,
mitä Jumala vain haluaa meille itse kullekin antaa. Mutta tässäkin tarvitaan uskoa. Tässäkin tarvitaan uskoa. Erässä tutkimuksessa, joka on tehty joskus 2000 vuoden tienoilla, tuli esille, että jopa 85% suomalaisista rukoilisi kuka enemmän ja kuka vähemmän. Eli kaipausta Jumalan lähelle on. No, tämän päivän prosenteista en osaa varmuudella sanoa, eikä varmaan ihan päästä tuohon 85, mutta joka tapauksessa kaipausta Jumalan puoleen on. Mutta ajattele, millainen hinta on maksettu Golgatalla siitä, että yhteys on avattu meidän ja taivaallisen isämme välillä. Jeesus Kristus kärsi ja kuoli, että tämä yhteys voisi olla mahdollista. Tänäänkin muistelemme Kristusta, hänen työtään ristillä, ehtoollishetkessämme. Ja kun yhteys on uskon tulossamme kerran avautunut, niin avatusta yhteydestä kannattaa kynsin ja hampain pitää kiinni, periksi antamattomasti kiinni. Ja jos et ole vielä tätä yhteyttä avannut, niin pyydä Jeesukseltamme syntiäsi anteeksi ja sitä, että hän tulisi myös sinun elämäsi Herraksi, niin yhteydet avataan sinullekin. Meillä voi olla supernopea nettiyhteys, mutta jos me ei käytetä sitä, niin se on vain olemassa, eikä se hyödytä meitä yhtään. Kun me tulimme uskoon, niin samassa hetkessä meille avattiin taivaan langaton superlaaja kaista, joka on aina auki, ja sitä kannattaa käyttää siis mahdollisimman paljon hyödyksi. Yhteys Jeesuksen kanssa on paljon enemmän kuin vain upea juttu. Ilman Jumalaa me onnistuisimme turmeltuneen minämme tähden vain tuhoamaan ja pilaamaan totaalisesti elämämme. Kun rukoilen hänen omanaan, tiedän, että minulla on aina siis vastaanotto valta istuimelle. Aina en kylläkään saa myöntävää vastausta, mikä on suuri onni, sillä en minä itsekään aina ymmärrä, mikä on minulle parhaaksi. En todellakaan. Joku on väittänyt, että ne rukousvastaukset ovat vain sattumia. Mutta se on kummallista, mitä enemmän rukoilemme, sitä enemmän näitä sattumia alkaa tulemaan. Matteuksen evankeliumi luku 7, jae 7. Anokaa, niin teille annetaan, etsikää, niin te löydätte, kolkuttakaa, niin teille avataan. Jos minun olisi pitänyt vain uskotella, että Raamattu on totta, mutta koskaan ei olisi tapahtunut yhtään mitään, en olisi tässä tänään. On kuitenkin tosiasia, että Herra vastaa rukouksiimme, niin se perustuu kuitenkin aina hänen armoonsa ja hyvyyteensä. Aina hänen armoonsa ja hyvyyteensä. Se helpottaa meitä myös rukoilijana, ystävät. Ei tarvitse puristaa, että minä olisin jotenkin ansainnut, että rukousvastauksia tulisi. Sekin perustuu vain Herran armoon ja hyvyyteen, kun hän vastaa rukouksiin. Rukous siis ei ole milloinkaan hukkaan heitettyä aikaa, edes silloin, kun rukoilemme asioita, joihin tulee vastaukseksi kielteinen vastaus. Aito rukous vaikuttaa aina positiivisesti rukoilijan elämään. Silloinkin, kun me rukoilemme asiaa, johon Herra tietää, että tähän ei voi nyt antaa vastaukseksi kyllä. Sekin vaikuttaa positiivisesti, eli ei ole hukkaa heitettyä rukousta. Matteuksen evankeliumi luku 7 ja 8. Sillä jokainen anova saa, etsivä löytää ja kolkuttavalle avataan. Niin, jokainen anova saa.
Rukouksen ihmeellinen maailma voi mullistaa tähän asti sen elämämme, jos vain lähdemme ennakkoluulottomasti ja rohkeasti löytöretkelle rukouksen tarjoamiin mahdollisuuksiin. Surffailu rukouksen aalloilla on paljon mielenkiintoisempaa kuin nettiaalloilla, vaikkakin joskus työlämpää myönnettäköön. Kaikki asiat eivät aina suju vain nappia painamalla ja vaatii meiltä lannistumatonta mieltä, periksi antamatonta mieltä. Mutta kun se vastaus tulee, joskus pitkänkin odottamisen ja rukoilun jälkeen, niin se on sitäkin upeampaa. Rukous on parhaimmillaan keskustelua Herramme kanssa. Onkin äärettömän tärkeää oppia kuulemaan hänen äänensä. Vaimoni Annukka tietää, että moni asia ratkeaa, kun kysyy asiaa heti Herralta, eikä jää ihmettelemään, että miten me nyt edetään. Mä oon ehkä vähän hitaampi, vaimo on nopeasti, että Herra, mitäs nyt tehdä? Kun mä vielä vähän, että onpas hankala tilanne. Niinpä. Ja yksi esimerkki oli meidän perheen keskellä. Saaralla oli lahjakortti hukassa ja sitä olisi pitänyt käyttää. Pitänyt mennä sinne liikkeeseen, mihin se lahjakortti oli ja missä se nyt on? No Annukka nopeasti rukoile, Herra, missä se on? No pöytälaatikon alla ja sinne. Annukka meni kattoon ja no siellähän se lahjakortti on. Eli käytetään tätä mahdollisuutta, ystävät, enemmän hyväksemme. Meillä on Jumala, joka voi auttaa arjenkin keskellä ihan niissä pienissä ongelmissa ja haasteissamme. Käytetään tätä mahdollisuutta. Opetellaan kuulemaan hänen äänensä. Näin se on. Meillekin on tarjolla mahdollisuus läheiseen suhteeseen meidän Herramme kanssa. Jaakobin kirje, 4. luku, jae 8, sen alku. Jaakobin kirje, 4. luku, jae 8, ja sen alku. Lähestykää Jumalaa, niin hän lähestyy teitä. Tuttu Raamatun kohta, mutta voi miten voimallinen ja tärkeä Raamatun kohta. Tämä on Raamatun sana, johon voimme vedota, kun Herraamme edessä taistelemme ja rukoilemme. Täällä sanotaan näin. Herra, sä oot luvannut nyt lähestyä minua, kun minä lähestyn sinua. Tämä on Jumalan sana ja tähän voidaan vedota. Valtavat mahdollisuudet tarjolla. Innostavat mahdollisuudet. Tartutaan tähän lupaukseen. Osoita ihailusi suurta kuningastamme Jeesusta kohtaan, kun lähestyt sitten häntä. Aihetta ihailuun ja kiitokseen löytyy. Psalmi 100, jakeet 4 ja 5. Psalmi 100, jakeet 4 ja 5. Tulkaa hänen portteihinsa kiittäen, hänen esipihoihinsa ylistäen. Kiittäkää häntä, ylistäkää hänen nimeään, sillä Herra on hyvä. Hänen armonsa pysyy ikuisesti ja hänen uskollisuutensa polvesta polveen. Kiitos ja ylistys luo niin kuin tavallaan sillan maan ja taivaan välille. Mutta ei lannistuta, kun kaikki ei siis etene meidän antamassa aikataulussa ja raameissa. Hiljaisuuslinjoilla voi joskus olla parasta kasvussamme ihmisinä. Hyväksytään se, että Herramme odottaminen kuuluu keskeisesti elämään, vaikka tämä odottaminen voi joskus niin sanotusti syödä meitä. Psalmi 27 ja 14. Psalmi 27 ja 14. Odota Herraa, ole luja. Olkoon sydämesi rohkea, odota Herraa. Tämä on yksi semmoinen, missä me odotettiin meidän perheenä. Toki olen kertonut tätä ennenkin, mutta tämä on yksi konkreettisimmista meidän perheen keskellä, kuinka me odotimme Herraa ja kuinka hän sitten myös vastasi siihen odotukseen ja niihin rukouksiin. Meidän Alinalla ilmeni selkeät ihokeliakian oireet joulukuussa 2016. Välittömästi me aloitettiin rukoustyttömme parantumisen puolesta. Lääkäri laittoi tyttömme verikokeeseen
Ja hänellä oli geneettinen arvo alle viitearvon, mikä oli tyypillistä keliaakikolle. Jatkoimme rukousta. Keväällä 2017 Paavo Järvinen vieraili seurakunnassamme ja Alina tuli esille ja siinä sitten Paavo rukoili ja Paavo vaan sanoi, että nyt menee lämpimiä aaltoja vatsan alueelle. Ja sitten kun päästiin kotiin, niin Alina totesi, iskä, kyllä meni. No, tämän jälkeen oli sopivasti jo aiemmin sovittu gastroskopia, ohutsuolen täystys, tutkimus ja Alinalla oli täysin terve suolinukka ja muutakaan keliakian oireita ei enää ollut. Kaikki oli pois pyyhitty. Kunnia Jumalalle. Kunnia Jumalalle. Me emme turhaa etsineet ja odottaneet Herralta apua, jolla on kaikki valta. Me kaikki tarvitsemme apua syntymähetkestä viimeiseen hengenvetoon asti. Ihan viimeiseen hengenvetoon asti. Jokainen meistä. Alistummeko olemaan autettavia? Sekin on tärkeää, että tiedostetaan, että suostutaan siihen, että mehän olemme jokainen autettava. Eli tunnustetaan tämä Herramme kasvojen edessä, että hei, mä en selviä ilman sun apua. Mä en selviä. Mä tarvin sua joka hetki. Mahtailuun meillä kenelläkään ei ole varaa. Ei vaikka me olisimme monilahjakkaita, terveitä, voimaa suorastaan ylipursuavia, siltikään ei ole varaa mahtailuun. Toisaalta joku toinen voi ajatella itsestään, että hän on niin avuton. Mutta jos me tarkkaan ajattelemme sanaa avuton, niin me emme voi olla avuttomia, jos turvamme ja apumme on elävässä Jumalassa. Meillä voi olla kyllä vaikeuksia hyväksyä itseämme ja taitojamme, mutta avuttomia me emme ole. Psalmi 28, jae 7. Siellä on kirjoitettu. Psalmi 28, jae 7. Herra on voimani ja kilpeni. Häneen minun sydämeni turvasi ja minä sain avun. Siitä sydämeni riemuitsee ja laulullani häntä kiitän. Aamen. Siunausta kaikille ystäville. Toivon säveen lauluryhmä tulee nyt laulamaan yhden laulun. Olkaa hyvät. Jeesusta mä seuraan ilon päivinä. Kiitoksia Toivon sävel lauluryhmille näistä kaunista lauluista. Tosiaan teidän laulunne ovat Toivon säveliä. Siunausta työllenne. Siirrymme nyt tähän ehtoollisosioon ja ehtoollisasettamissanat tulee lukemaan Keijo Santonen ja
leivän tulee siunaamaan Tommi Suompää ja minä siunaan sitten viinin. Te netin ääressä olevat, jotka olette varanneet ehtoollisen, niin me siunaamme sen samalla, kun siunaamme täällä ehtoollisen. Näin voitte nyt samaan aikaan osallistua meidän kanssamme ehtoollisen hetkeen. Nettilähetys päättyy ehtoollisen siunaukseen. Kiitänkin tässä kohtaa kaikkia netin kautta mukana olleita tässä tilaisuudessa. Ja haluan toivottaa teille kaikille Jumalan siunasta ja johdatusta elämäänne. Ehtoollisen jakamisen käytännön ohje. Aloitetaan takaa katsottuna täältä oikealta puolelta ja tullaan eturivi penkki kerrallaan eturivistä alkaen keskikäytävää pitkin tuohon eteen. Ja sitten seuraava, kun tämä puoli menee, niin sitten tulee sitä takaa ja sitten tämä takaa katsottuna vasen puoli. Liikkumisrajoitteisille tuodaan ehtoollinen penkki. Ehtoollinen on alkoholiton. Pyydän seurakuntaa nousemaan ylös ja Keijoa lukemaan sanat. Luen täältä evankeliumi Matteuksen mukaan 26. luku ja 26. jäi siitä eteenpäin. Ja heidän syödessään Jeesus otti leivän, siunasi, mursi ja antoi opetuslapsillensa ja sanoi, ottakaa ja syökää, tämän on minun ruumiini. Ja hän otti myös maljan, kiitti ja antoi heille ja sanoi, juokaa tästä kaikki, sillä tämä on minun vereni, liiton veri, joka monen edestä vuorotetaan syntien anteeksi antamiseksi. Ja minä sanon teille, tästä edes minä en juo tätä viinipuun antia ennen kuin sinä päivänä, jona juon sitä uutena teidän kanssanne isäni valtakunnassa. Ja veisattuaan kiitosviren he lähtivät Öljymäelle. Rakas taivaanne Isä, me kiitämme leivän osallisuudesta. Kiitos Herra, että olit valmis murtamaan ruumiisi elämäksi meille. Kiitos, että saadaan tänään olla kiittäen, ylistäen, riemuiten tässä hetkessä osallistumassa ehtoolliseen. Kiitos, että siunaat Jeesus nimessäsi niin meillä jaettavan leivän kuin ystävien leivän, jotka siellä kotona nauttivat ehtoollishetkeä nimessäsi. Aamen. Kiitos Herra Jeesus, että saamme siunata myös viinin tässä. Herra Jeesus, kiitos, että sinä sanoit ristillä, se on täytetty. Halleluja, me saamme kiittää siitä, että sinun työsi on niin täytetty, me saamme sinun veressäsi uskoa syntimme anteeksi. Saamme kokea sen, että sinä olet meidän pelastajamme, sinä olet meidän lunastajamme. Kiitos, että siunaat, annat tämän ehtoollisen, se siunaus, mikä ehtoollisen kätkeytyy, saakoon se siunaus tulla jokaisen osaksi niin täällä salissa kuin siellä netin ääressä olevat kuulijat ja katselijat. Siunaa tämä viini niin, että me jokainen saamme tuntea sen, että Herra, sinä olet täyttänyt tuon täyden työn. Sinä olet sovittanut syntimme. Sinä olet meidän parantajamme. Sinä olet meidän auttajamme. Kiitos tästä suuresta mahdollisuudesta käydä ehtoollispöytään sinun lapsenasi. Omistaa se kaikki siunaus, mikä ehtoollisen kätkeytyy. Omistaa se siunaus, mikä pelastukseen sun nimessä ja veressä kätkeytyy. Kiitos, että sinä olet meidän kanssamme ja sinä olet seurakunnan Herra, seurakunnan pää ja sinä pidät meistä hyvää huolta Isä Jeesuksen nimessä. Aamen. Istukaa, olkaa hyvä. Päätöslaulu tulee tähän laulamaan nyt Toivon sävel lauluryhmä. Kaksi laulua on tuo Niin kuin on hanki valkoinen ja
kyynelin kylvävät. Tällaiset laulut me saamme kuulla vielä ja haluan toivottaa teille jokaiselle oikein siunattua viikkoa elämään ja saako Jumala siunata teidän arkipäivänne, teidän elämänne, että saatte kokea, että on Jumala taivaassa, joka siunaa, joka auttaa, joka johdattaa jokaisen meidän elämäämme, kun me vain turvaamme elävään Jeesukseen. Siunasta kaikille. Niin kuin on hanki valkoinen, kirkkaimman auringon alla, uudistutunto ihmisen armolle antautumalla, jokainen muisto kunniaton pois kirjoista. Thank you.